ajatuksia vai? Joo, minä näin, että se sinne tippuu. Ai jaa, sattuks? Minne sattuu? Oi, tipui. Silleen vai? Näytät se uudestaan, mitenkäs tippuu? No, mitenkäs tipput? Oi, silleen. Molli tippuu silleen vai? Näytä uudestaan. Oi. Joo. No mennä siellä läpi sieltä, Molli. Menet siellä läpi. Näytät se iskeä. Kukas siellä? Hei Immi! Mä saan niinku kävellä tästä. No niin. Molli! Oho, mitäs nyt, Molli? Menit sieltä läpi vai?